tulee Minnan vinkkejä vähän loma-aikoihin. Mitäs sitten, kun haluaa saada kunnon hien päälle, mutta ne omat favorite tanssistudiot on lomilla? Tässä on mun ratkaisu. Omat favorite musat päälle, yllättäen lähtee polkemaan kulkemaan. Ja sitten, aina sopivin väliajoin, jorausväli. Tyvillä ja vapaa. Ja tässä on ihan oikeasti hyvä pointti myös kunnon kannalta. Ihan eri tavalla sä käytät sun koko kroppaa kuin jämähtämällä esimerkiksi tämän tunniksi. Pahimmassa tapauksessa hartiat korkealla ja koko ylävartalo menee jumiin. Sen sijaan kun sä liikut, teet kiertoja, pyöristyksiä, avauksia, kylkiä. Koko kroppa saa liikettä, tulee paremmin hiki, syke nousee ja sulla on kivaa. Ja mielikuvitus rajana. Voitko sä yhtä hyvin tehdä venytyksiä, vaikka omalta tanssitunnilta tuttuja venytyksiä. Jos otat käsipainot, voit tehdä hyvät treenit. Mut pääasia on, että sulla on kivaa, hyvä fiilis ja se sujuu tanssiin.